No niin, huomenta vaan, ei vaan. Niin mä tässä just katselin tota täältä kaapista talvivaatteita, talvitakkeja, tommosia. Tässä justiin kattelin ja kyllä tuli niin haikea fiilis. Mun kautta tuli sellainen fiilis, että nyt olisi pakko päästä, kun mä löysin nämä mun vanhat. Mä oon saanut nää joskus kauan aikaa sitten. Tämmöset salikengät, tai nyt tarkoitan, että näillä voisi mennä pelaan sählyä. Sulkkista, pingistä, heittään koria, niin kun mä kautta sois jaroa lähtee nyt vaikka saman tien, okei, hippulat vinkuen, pelaan sählyä, heittään korista, sulkkista, tai koittaan squashia, tai sitten tota, bingistä. Se olisi niin helmi lähtee vetäseen tosta nytten, niin että hiki, okei, hiki valuu, kun vedetään niin saatanasti sitä viittä eri lajia. Jotain viidestä lajista, mitä mä tässä mainitsin, niin vedetään niin, että hiki valuu, niin tollasta. Mut kun ei varmaan toteudu, niin täytyy sitten keksiä jotain muuta ja alkaa toi lenkki, mitä mä oon tossa nyt vääntänyt, niin alkaa olemaan lenkit ihan perseestä, ei mitään rajaa. Kaikille lenkkeilyn ystäville se on täältä. Jos tykkäätte lenkillä, niin käykää niin perkeleesti lenkillä vaan, mutta itse henkilökohtaisesti lenkkikävely on perseestä. Ei mulla sen kummempaa. Mä katson, mitä mä tässä keksin tänään vielä näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän. Niin, ja mä unohdin vielä sanoa tähän, että niin, että mä oon käynyt salilla pelailemassa sählyä, heittelemässä korista, sulkkista pelannut ja tämmöstä niin viimeksi ammattikoulussa. Mä oon päässyt ammattikoulusta 2002, sen jälkeen en ole käynyt salilla enkä missään pelaamassa mitään. En sählyä mitään pelaamasta, niin kyllä harmittaa. Ja on semmoinen fiilis, että nyt vois lähteä hippulat vinkuen. Joo, ei mun sen kummempaa. Mun mielestä kävely ja lenkkeily on perseestä. Mutta ei voi mitään. Sellaista se elämä on näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä. Tähän.